Ja näin lähtee matkaan hyvetkin 480 metriä ja parhaimman lähtökirjoituksen tekee numerolla 3 Pankin Delou. Sitä lähtee ajamaan takaa numerolla 1 Sylvester Stallon ja joukon viimeisenä kamakurkkaan. Pankin Delolla on kahden koiran mitään kaula, mutta näyttäisi siltä, että numerolla 1 Sylvester Stallon lähtee tavoittamaan sitä. Ja näin koirat kääntyvät maali suoralle. Ja numerolla 3, Funky Fellow!